aloita vastavalo täällä. Näin. Möllykkä. Salkku. Ja sit se kuva-ala on suunnilleen. Hei vaan. No niin, sitten. Jari on holkiton, koska se luulee, että se kuolee ja silloin eniten syntejä. Ja sä oksennat sit semmoseen oksennuspussiin. Näyttää tosi hyvältä. Siis ei, mutta niinku just silti pitää. Tervetuloa kaikki lennolle, joka rysähtää kohta tonttiin. Vähän sumunen keli, mutta paljon näyttää.